Ehkä pois lukien Valko-Venäjä ottelu. Ruotsi siis voitti Yhdysvallat 4-2, hävisi niukasti Kanadalle 2-3 ja voitti Valko-Venäjän 5-2. Suomen vastaava sarja on Tsekille tappio 0-3. Venäjälle niukka tappiaan merkitystä enää kun lähdetään otteluun, jossa ainoastaan voitto on jotain ja ratkaisuun saakka tietysti tämä ottelu myöskin pelataan, eli tasan ei enää tässä pudotuspeli vai. Ruotsi puolustava olympiavoittaja 4 vuoden takaa Lillehammerista, silloin kaatui Kanada rangaistuslaukauskilpailussa. Sen ottelun sankarit ovat myös tänään kentällä maalivahti Tommi Salo ja keskushyökkääjä Peter Forsberg. Suomi oli 4 vuotta sitten hienosti kolmantena Lillehammerissa. Silloin lähes kaikki asiantuntijat yksimielisesti sanoivat, että Suomi oli kisojen paras joukkue. Se hävisi yhden ainoan erän. Se riitti. Katsoja ei ainakaan vielä ole ihan täynnä. Täällä on markkinoitu kovasti, että näillä eivät läheskään aina. Suomen kentälliset siinä. Siinä sellainen pieni virhe, että Helmisen kentässä pelaa Rintanen ja Törmänen on 13 hyökkääjä. Muuten ne pitävät paikkansa ja puolustajapareit ovat tässä. Lähdetään 3 parilla liikkeelle ja Tuomas Grönman on sitten 7. puolustaja. Ja Jarmo Myllys on nyt varmasti yhden uransa tärkeimmän ottelun edessä. Hän on Suomen maalivahtina. 150. maaottelu Jamolle tänään leijonapaidassa. Ruotsin äärimmäisen kova joukkue. Siitä on kovin vaikea löytää heikkoa lenkkiä. Ja varmasti tämä tapaus Samuelsson entisestään vain yhdistää Ruotsin joukkuetta. Ruotsi on tehnyt muutaman muutoksen. Eli ne muutokset koskevat ennen kaikkea Nylanderin kenttää. Sinne on tullut Sandström ja sieltä on Patrick Kjellberg siirretty Jörgen Jönssonin kenttään. Ja 13 hyökkääjä, joka varmasti tulee kentällä käymään, on Mats Lindgren. Puolustajaparit ovat samat ainoastaan. Nyt Mattias Ölund pelaa Markus Ragnarssonin kanssa Ruotsilla. Siis 3 puolustajaparia. Maalissa totta kai Tommi Salo. Hän on pelannut turnauksen kaikki ottelut Ruotsin maalissa. Myllyksen tilastot näkyvät siinä. Torjuntaprosentti 87-72, eli nyt pitäisi päästä sitten todella kovalle tasolle tässä ottelussa. Tommi Salo on pelannut varmaan hyvää peliä, ehkä ainoastaan Valko-Venäjä-ottelussa oli hienoista haparointia. Torjuntaprosentti 91-67. Paljon on suomalaiskannattajia, mutta paljon on myöskin ruotsalaiskannattajia katsomossa. Ja tietysti monessa yhteydessä on tätäkin peliä odotettu jälleen kerran naapurukset vastakkain. Kerry Fraser, kanadalainen päätuomari. Hannu Aravirta, Esko Nokelainen kaksikko. On nyt sitten oman valmentajauransa todella tärkeimmän ottelun edessä tässä vaiheessa. Totta kai kaikki pelit ovat tärkeitä. Kent Forsberg, kakkosvalmentaja on Tommy Tom, mutta seuratkaa siellä aitiossa Detroitin valmennusorganisaatiossa mukana olevaa Barry Smithiä. Hän on tiukoissa paikoissa varsinkin niin suorastaan pelin ohjaaja. Silloin kun Ruotsi otti Kanadaa vastaan muun muassa aikalisän, niin ohjeet tulivat ihan jostain muualta kuin Kent Forsbergilta. Käjät ja minne he ampuvat. Käyty läpi sitä, että mitä voi tapahtua ylivoimassa ja niin edelleen. Se on sitten tietysti teoriaa aina, mutta joka tapauksessa Niitala, että hän olisi se muuri, joka sitten ottaa ruotsalaislaukauksia kiinni. Avausmaali tässä ottelussa tulee olemaan tietysti erittäin tärkeä. Ja Suomen ykköskenttä on ollut hirmuisessa vedossa. Lehtinen, Koivu, Selänne, Numminen, Niinimaa. Sen harteilla on ollut paljon. Mitä tekee Peter Forsberg, Kent Forsbergin poika? Siinä myöskin yksi tämän ottelun avainkysymyksiä. Ruotsi aloittaa Sundinin ketjulla, eli siinä pelaavat 13 Sundin, 37 Niklas Sundström ja 34 Mikael Andersson. Puolustajaparina 4 Niklas Liström ja 14 Mattias Nordström. Ja sitten lähtee tämä pudotuspeli käyntiin, vastakkain Suomi ja Ruotsi. Ja Teemu Selänne heti sinne Tommi Salon vartioimalle maalille. Nordström, ruotsalaispuolustus on erittäin kova otteinen ja kovaa laukova, joten siinä mielessä tietysti tilaa ei varmasti siellä paljon ole. Stanley Cup-voittaja Liström johtaa Ruotsin puolustusta. Hänen numeronsa on 4. Suomalaiskatko keskialueella kiekko Nummiselle. Ja nyt omassa päässä tietysti ei virheitä saa tulla. Niistä Ruotsi on lukemattomia kertoja Suomea vastaan rankaissut. Ja se on mielenkiintoinen tämä Tuume Sandströmin siirtäminen tähän ketjuun. Siinä on nyt todella kokeneet laiturit Mikke Nylanderilla. Saman tien Tikkanen, pelataan tilanne. Suomalaiskatko, Suomi nyt ei ole vielä päässyt oikein kontrolloimaan. Siinä oli Ylösellä ja toisaalta Peltosella, siinä 2 pelaajaa, suomalaispelaajaa täysin vapaana. Siniviivalla hyöleinen vaihtoja
jäällä. Lind 17, Helminen 14, Rintanen 25 ja edelleenkin Numminen Niinimaa puolustuksessa. Ja Ruotsin neloskenttää ei vielä jäällä näy, nyt alkaa pikkuhiljaa tulla. Nyt siellä on 41 Mats Lindgren, 24 Patrick Kjellberg. Ja Suomi painaa nyt. Helminen pyörittää, mutta siihen pyöräytykset loppuvat, kun ruotsalaispelaaja katkaisee. Kjellberg vaarallinen, hyvä siihen viivalle. Matias Nordströmille viiva. Koivu maalin takana ja häntä pyrkii koukkimaan siinä Mikael Andersson. Jälleen suomalaispelaaja kaatuu siellä ja niin Sundin kiekkoon. Lehtinen ja Berri voimakkaasti työntää Sundinin tilanteesta pois. Katko on Matias Nordströmin perään ja sitoo voimakkaasti tämän Los Angeles Kingsin puolustajan. Sitten mennään jo jälleen toisella puolella. Siellä on yksi ja kun siihen lasketaan vielä Janne Niinimaa 0+3, niin on selvää, että kyllä tämä ykköskenttä on ollut verrattomassa vedossa tässä turnauksessa. Nyt tarvittaisiin muilta myös onnistumisia. Ennen kaikkea maalin tekemistä. Lane pääsee väkisin kiertämään sinne maalille ja lähellä on. Ja saman tien Fraser pistää pelin poikki. Ja nyt sitten keskustellaan siitä, mitä tapahtui. Tässä näette uudelleen tilanteen. Tikkanen ja sieltä tulee erittäin rumasti Mikke Nylander korkealla mailalla. Ainoa oikea tuomio tietysti olisi 5 minuutin rangaistus Nylanderille. Ja siellä nyt ottelun erotuomaristo keskustelee siitä. Se tuli tavallaan jälkitilanteessa. Joka tapauksessa yksi pelin tällainen kulminaatiopiste saattaa olla tässä, mikä on erotuomariston ratkaisu. Siinä kuitenkin selvästi Mikke Nylander huitaa sen ja erittäin vaaralliseen paikkaan kyllä sinne Esa Tikkasen silmäluomeen. Ja näin kokenut suomalaishyökkääjä, 33-vuotias Floridassa nykyisin pelaava pelaaja paikattavaksi. 14 kausi NHL:ssä hänellä ja tällä kaudellahan Tiki on pelannut vain 24 ottelua, kun hän oli loukkaantumisen vuoksi pitkään poissa. Ja nyt sitten katsotaan, mikä on ratkaisu. Mikke Nylander siis lähtee ilman muuta rangaistusaitioon, mutta paljonko lyödään tauluun? Siinä tämä nykyisin Calgaryä edustava 25-vuotias keskushyökkääjä. 2+2 on tuomio. Tikkanen lähtee paikattavaksi ja nyt Suomen mahdollisuus on tässä. Mikke Nylander pelasi Luganossa toissa kaudella, on pelannut myöskin Suomessa. Sieltä tulee komeasti koko alueen läpi, pelaa kiekon selänteelle, selänne jättää Lehtiselle ja kuvio on heti kunnossa ja aikaa on. Numminen, Niinimaa, saa vaarallisesti kimppuunsa ruotsalaispelaa siinä Renberg. Karvakiekon hyökkäys, jolla saa, vaikka häntä koukitaan, Lindström ei onnistu purkamaan, uusi Ruotsin paikka, ja Ruotsi pystyy pelaamaan nyt. Tommisalo torjuu eteensä, siinä on Ville Peltosen ensimmäinen paikka, Kapanen on toinen laituri, Peltoselle kiekko, Peltonen jatkaa laitaan, Kurri tulee rohkeasti katkaisemaan hänen kimppuunsa, siinä Mikael Andersson, sitten Albelin. Hyvin Kapanen pitää kiekon hyökkäysalueella ja Suomi pyörittää. Aikaa on vielä riittävästi. Helminen, Peltonen, Albelin. Kovaa taistelua siellä kulmauksessa. 2,5 minuuttia rangaistusta jäljellä. Ruotsi pelaa jälleen erittäin vimmatusti ja aggressiivisesti alivoimapeliä. Nyt on Helminen maltilla keskelle. Siinä on paikka. Hätäinen laukaus Lumpeelta. Uusi paikka tulee Lumpeelle jälleen. Ruotsin neljä on nyt ollut aika pitkään sama. Vielä kannattaisi vain venyttää tätä alivoimapelaamista niin, että Ruotsi joutuu vaikeuksiin. Kiekko on hukkua siinä Kapasella. Sitten jälleen pyöritellään. Kurri on siellä omalla paikallaan. Ja Kurri lataa ja vetää. Salo torjuu ja kiekko pomppaa. Tässä näin. Siinä ei ole minkäännäköistä Mari, joka tänään pelaa 99 ottelun leijonapaidassa. Ja varmasti Jari haluaisi 100 ottelua täyteen. Jälleen Koivun kenttä jäälle. Ja nyt sitten pyöritystä uudelleen yrittämään. Numminen Niinimaa puolustuksessa. Kiekko sinne pomppaa Lehtiselle. Ja nyt on tulossa toinen rangaistus ruotsalaisille. Nyt on Suomella hyvä tilanne. Nyt pojat, nyt maali. Sinne otetaan 6. kenttä pelaaja jäälle. Ja Niinimaa pyörittää poikittain. Ja nyt tulee se virtaa. Vielä miettii. Ei tarvitse nyt aloitusvoitto. Pitäisi saada keinolla millä hyvänsä nyt Suomelle. Lehtinen Koivu selänne, Numminen Niinimaa selänne ja armotonta keppiä tulee Koivu. Hakee vapaata paikkaa itse, mutta ei pääse vetämään Niinimaa. Numminen ja Ruotsin 3 pelaajaa aika hyvin sijoittuneena siihen. Mistä se löytyy se rako, mistä kiekko menee? Yleisö viheltää maalin kulmalle ja sitten tulee, voi hyvänen aika, tulee Trimiä. Numminen tulee viivalle ja erittäin rajusti kyllä Nordström. Ne tulee jälleen eikä tule rangaistusta, vaikka hänet kaadetaan. Helminen, saako työnnettyä kiekon Niinimaalle? Ei saa. Ruotsi on selänne uudelleen. Maalin eteen ja täydellinen kiekon menetys. Ruotsi pääsee 2-1 tilanteeseen. Peter Forsberg
Lomme, Forsberg laukoo, pudota Jamo, pudota kiekko, näin juuri, aikaa on vielä on, että Suomi ei tahdo saada minkäännäköistä ylivoimapeliä aikaan. Jälleen siellä on Ruotsilla torikokous, kun Sundin suunnittelee siellä puolustajien kanssa, miten homma hoidetaan. Nylander 28 sekuntia, Alfredsson 37, väkisin ylös. Sitten Alveliiviä hänet laitaan. Onnistuuko siinä nyt kiekon pelaamaan kurille Suomen joukkue? Kyllä Peltonen pelaa Lumpeelle. Lumme lataa sieltä, lataa sitten. Rikkuun menee. Onneksi Lumme pystyy hienosti peittämään alueelle. Saman tien Peltonen on toisessa laidassa vapaana. Suomella vielä 10 sekuntia rangaistusta jäljellä. Ruotsi tulee Karla Kalta vastaan Nylander. Alfreds on mukana hyökkäyksessä, jälleen suomalaiskatko. Ja voimakkaasti siinä ajetaan ylösen päälle. Siinä on Numminen hyvin ottaa miehensä ja sitten rohkeasti Koivu pienessä tilassa. Vähän on tilaa. Maalin eteen jälleen siellä on tarkasti pidettynä Kapanen. Sitten jälleen Lehtinen, Koivu, kova taklaus häneltäkin. Nyt tätä taklauspeliä tarvitaan myöskin Suomen joukkueelta. Kapanen, hänet ottaa Öölun, Koivu, Uuström käyttää vähän poikittaista mailaa. Lindgren, poikittaisavaus jälleen. Nyt on Suomen toinen laita vapaana. Alfredsson oli vapaana, siellä onneksi syöttöä ei tule. Keskelle Lindille ja hosumista on kummankin peli. Forsberg vastaan Lumme. Forsberg keskelle ja sieltä tullaan jälleen. Alfredsson, Renberg ja puolustuu peitettynä. Sekin on palannut kehiin ja silmä toivottavasti nyt ei muuraudu umpeen. Sehän siinä vaara tietysti on, jolloin yksi silmäisenä on. Ylönen aloittamassa, Ylönen, Kapanen toisessa laidassa Ville Peltonen ja Ylönen on vahva punnerilla ja Mats Lindgren ei saa miestä millään kuriin, kun Ylönen vie kiekon maalin taakse. Sitten Uuström, joka on vähän samantyyppinen halonhakkaja kuin Josef Beranek tsekkijoukkueesta. Kaikkea, mikä siellä vähän liikkuu, niin Uuström koittaa huitoa Lindgren. Laukaus Sami uudelleen ja pääsee siinä maalin eteen. On Suomi hallinnut tietysti ennen kaikkea rangaistusten seurauksena, mutta se on vaaran paikka silloin, kun hallitaan Lumme. Hyvä paikka laukoa, mutta tykki oli vähän kyllä nyt. Lippuja ja lappuja löytyy joka lähtöön. Ja varmasti katsomossa niin kuin muuallakin nyt puristellaan paikkoja. Pelataan pääsystä olympiaturnauksen välieriin. Sinne kelpuutetaan vain 4 armoitettua joukkuetta. 2 on jo selvillä. Tsekki ja Venäjä. Forsberg aloittamassa hyökkäyspäässä Alfredsson laidolla, Renberg toisessa laidassa. Ja suomalaisketjuna on nyt kurriketju tätä vastaan pelaamassa. Siellä on nyt Helminen näköjään keskellä, eli vieläkään Tikkanen ei ole kentällä. Lind, nyt siellä on näköjään vähän sekoitettu kenttä kyllä. Kimppuun pysäyttää siinä Renbergin, mutta Forsberg ottaa kiekon tilaa, ei saa antaa yhtään. Ja Timonen liittaa miehen laitaan. Sundin ovat jo aikaisemmissa otteluissa pistäneet hulinaksi Alfredssonin kanssa ja myöskin Mikael Renauksen hävisi vasta jatkoajalla silloin. Ja putosi loppuottelusta. Ja nyt Forsbergilta halutaan sitten lisää näyttöjä siitä, että Ruotsi on, kun kaikki pelaajat kerran ovat käytettävissä, niin maailman huippujoukkue. Nopea terävä tilanne, Myllys on hyvin hereillä. Näyttämässä Nylander on vastassa. Ja Leen. Häntä pyrkii Numminen saamaan kiinni, Dalén jälleen maalille ja vaarallisesti sinne takatolpalle. Siellä oli täysin vapaana Tuula Johanssonin laukaus, Niinimaa. Kyllä Fraser antaa kieltämättä hakata aika rankasti. Ja nyt sitten 2-1 tilanne Suomella. Kapanen käynnistää nopeasti. Kurri mukana hyökkäyksessä, maalin eteen tulee syöttö, mutta tulee liian myöhään. Kurri maalin edessä, maali on tyhjän hetken aikaa, kun Salo on pois sieltä, mutta Nylander on myöskin hän taitava. Hänestä on sanottu, että hän voisi tässä turnauksessa nousta Ruotsin taitopelaajien, huippupelaajien joukkoon. Siihen pelataan hyvä laukaisupaikka, Lindgren vetää ja nyt on Bergin vuoro sitten lyödä. Siellä on Niklas Sundström, ruotsalaispelaista ainakin pitämässä torikokousta. 14.45 on pelattu ja siitä löytyy molemmille joukkueille rangaistus. Niklas Sundström ja Suomen joukkueesta Kimmo Timonen. Suomelle toinen 2 minuutin rangaistus ja Ruotsilla 2 on siis yhteensä 4, kun siihen lasketaan tosiaan se Renbergin 2+2. Ja tästä tilanne tulee, eli siinä nyt kyllä Sundström kieltämättä leipoi muutaman kerran enemmän, mutta estämisestä 2 minuuttia ja 4-4 vastaan. Kimmo Timonen, joka varmasti on yksi niitä pelaajia, joka suuri haave oli päästä olympiaturnaukseen. Timonen selvitti tiensä tänne, 22-vuotias nykyisin IFK:ssa pelaava pelaaja. Kimmohan on uransa aloittanut Kalpassa sieltä Turun palloseuran kautta.
IFK:hon. Ensimmäisen erän hetken kuluttua viittä viimeistä minuuttia. Sundin jälleen erikoistilanteessa ruotsalaisista. Kuti. Laukkanen onkin kentällä eikä Niinimaa. Sitten yksi yhtä vastaan tilanne Numminen. Numminen peittää tyylikkäästi. Alfredsonin keinot loppu. Ja varmasti myöskin Ruotsin kuningasta jännittää tämä ottelu ihan yhtä paljon kuin kaikkia niitä, jotka ovat tänne halliin ahtautuneet pikkuhiljaa. Sielläkin tietyillä pelaajilla on metsästämisen makua. Siellä katsotaan Sari Johansson. Vaarallinen tilanne, jossa Kalle Johansson pääsee maalikulmalle. Sitten lähtee pyöritys Forsberg. Ja jälleen erittäin hyvin Lumme pysäyttää. Hänet tulee poukituksikin siinä. Ja millään ei tahdo. Ja Lehtinen kaksintaistelu. Ja niin kuin näkyy, niin kyllä Forsbergista jytyä löytyy. Helminen Nylander. Ja siinä nopea pyrkimys avata Kapaselle. Siinä sitten epäonnistuu. Liiströmin laukaus täysin mailla lentelee. Kapanen tulittaa jälleen. Ja Tommi Salo koppaa kiekot hanskaansa. Siinä oli jälleen hyvä Peltonen Kapanen yhdistelmä. Salo pääsee hyvässä joukkueessa pelaamaan hyvien puolustajien takana. On ihan erilaista pelata kuin New York Islandersissa, jossa välillä kaikki ovet ja ikkunat ovat auki. Miehiä tulee ja menee joka puolelta ja kiekkoja tulee ja menee. Kurri aloittamassa Mats Lindgren häntä vastasi. 32 pelattu ensimmäistä erää. Ja nyt on selvästi viimeisten minuuttien aikana ollut kyllä ainakin Ruotsin pelissä sellainen suvantovaihe. Sillä näistä alun rangaistuksesta sen jälkeenkään joukkue ei ole päässyt oikein kunnon vauhtiin. Maan poikittaissyöttö kimpoaa Ruotsin laituri valmiina ottamassa Niinimaata vastaan. Ja jos ovat veljet Lapista tulleet, ovat tulleet pitkän matkan takaa. Numminen. Jere Lehtinen kiekon kanssa selänteelle, syöttö jää vähän taakse. Selänen pyrkii nopeasti jatkamaan, niin kiertää siinä Matias Nordströmiä tai pyrkii kiertämään Lehtinen. Sitten Sundin koukkii häntä ja pitkästä aikaa Suomi saa hetkeksi kiekon sinne Ruotsin alueelle. Koivulta nopeasti selänteelle ja Selänen pyörii kuin väkkärä siellä Nordströmin ympärillä. Sitten Sundin, Lehtinen ja siihen maalin eteen ja siitä pyrkii Koivu väkisi sinne Salon eteen, mutta ei onnistu. Selvästi Suomella on ollut nyt tässä paisaloittajana. Ja aika pehmeästi häntä siinä ruotsalaispelaaja ottaa. Hienosti taistelee siellä Kapanen. Kalle Johanssonin kanssa kaivaa kiekon väkisin esiin. Ylänen blokkaa siitä miehen irti ja Kapanen pyörittää. Ja siinä oli kyllä aika lailla selvä rangaistuksen paikka. Renberg kaataa Kapasen, mutta ei tule rangaistusta. Ylönen jälleen. Ja Suomi pyörittää tällä kentällä. Peltonen. Sieltä lähti Kapanen juuri maalin takaa pois, mutta sinne nopeasti takaisin. Ja Lumme odottaa viivalla. Ja maltillisesti odottaa, siinä Renberg pyrkii kiekkoon, mutta Berg on varmistamassa. Hyvä suomalaisavaus jälleen keskialueelle, nopeasti sieltä Kapaselle, Peltonen, Kapanen sidotaan ja Ylönen painaa perään. Ylönen jaksaa kyllä vääntää Liströmin kanssa, Liström sitoo hänet voimakkaasti ja saman tien ottelun ensimmäinen erä on pelattu. Kiihkeitä tapahtumia Aquavin hallissa on nähty. Ehkä se kokonaiskuva kuitenkin ensimmäistä erästä on vähän sekainen. Lievää Suomen hallintaa ja tosiaan Ruotsilla rangaistuksia. Nylanderilla 2+2 ja Ruotsilla 2 muuta rangaistusta. Suomella 2 2 minuutin rangaistusta. Aamulla puhuimme siitä, että Suomi on harjoitellut Ruotsin ylivoimakuvion. Unohtiko Suomi harjoitella oman ylivoimakuvionsa? No ei, tietysti me oltiin vaan siinä 20 sekuntia ylivoimalla ja sitten mä sain estämisestä jäähy, niin siinä oikeastaan ei päästy meidän ylivoimakuvioita yhtään jauhaa. Ja kyllä meillä kaikki kuviot on ihan tiedossa ja toivottavasti ensi kesä saadaan koko 20 minuuttia pelaa. Jos ajattelee tuota ensimmäistä erän alku ainakin oli enemmän tai vähemmän sekavaa. Miten paljon tässä on kysymyksiä siitä, että molemmilla joukkueilla on paineita tähän otteluun varmasti paljon? No tietysti aina alku. Pelin ensimmäinen erä ja eka 10-15 minuuttia, niin aina se on aina vähän sekavaa, mutta tällä hetkellä molemmat joukkuet pelaa hyvä puolustuspeliä ja tila siellä on aika vähän, niin se varmasti näyttää aika sekavalta siinä sen takia. Mitä tulee tapahtumaan toisessa erässä? Nyt loppua kohden selvästi peli parantui. No toivottavasti me pystytään jatkaa samaa luistelua ja pelaa sitä samaa tiukkaa puolustuspeliä, että tuossa viimeisessä 10 minuutissa saatiin muutama hyvä maalintekopaikka ja nyt pitäisi laittaa niistä sitten muutama sisään. Kiitos. Kiitos. Selänne, Niinimaa, Numminen ja tuttu viisikko lähtee pelaamaan ottelun toista erää ja sen ensimmäistä vaihtoa. Ruotsihan pelasi ensin Sundinin ketjulla ja niin se näköjään aloittaa nytkin. Sundinilla nimenomaan kiekko, Niinimaa hidastaa sen verran hänen vauhtiaan, että Numminen pääsee väliin. Nordström, toiselta puolelta nousee Mikael Andersson, hän on toinen laituri on Niklas Sundström.
Lindström. Koivu ja Selänne pelaa myöskin Numminen ja näin pitääkin. Selänteellä kiekko. Selänne odottaa siinä aamaan siihen. Varsin hyvä Tikkasen kääntölaukaus. Nyt on Bärillä paikka lyödä kiekko sinne maalin eteen. Hän pistää sen taakse. Ja näin Nieminen tulee aitiosta myöskin nopeasti maalin taakse takaisin. Sen aavistaa Nordström. Nieminen maalin eteen. Siinä on Lindström katkaisema. Siinä Mats Sundin ensin kaksin kappalossa Nummisen kanssa. Se oli vähän sellaista pehmeämpää toimintaa siellä sitten vuorostaan. Teppo näyttää, että täältä pesee myöskin. Tätä ketjua vastassa. Ensimmäisessä erässähän se pelasi tavallaan Suomen kolmosketjua vastaan. Sitten on Lumme, mutta hyvin häntä Johanssonilta viivalta. Nieminen, Lumme, Tikkanen. Nyt olisi Kurri keskellä ja Kurri Tikkaselle taitavasti. Kurri itse maalille. Tiki laukoo ja hirmuinen kuti, mutta menee vähän ohi. Väri viivalta nopeasti maalille. Ja Tiki on silmäkulmavamman jälkeen näköjään entistä ehompana vain kentällä. Kapanen. Timonen ja maltillisesti hienosti siirtää takaisin Timonen uudelleen ja Suomen peli on lähtenyt hyvin toisessa erässä käyntiin. Reilu 2 minuuttia pelattu ja Ruotsi on hivenen ahdingossa, mutta tietysti silloin pitää kyllä varoittava sormi nostaa pystyyn, kun Laukkanen laukoo. Silloin kun Ruotsi on ahdingossa, silloin se myöskin monta kertaa pääsee yllättämään sieltä kuin puskan takaa. Siinä ei ole mitään vaikeuksia, siinä on vain sinikeltaisia miehiä. Peltonen, Ylönen, Kapanen. Ja Numminen, Niinimaa, kyllä Suomi peluuttaa nyt voimakkaasti tätä niin sanottua ykköspuolustajaparia. Niinhän se pitääkin, jos vain jaksaa, niin silloin pitää pelata. Ylönen kiertää siinä vaarallisesti kahden ruotsalaispelaajan välissä, niinpä he pääsevät katkaisemaan. Peltonen, Niinimaa sen sijaan, ja siinä Ragnarsson joutuu vähän vetämään. Helmisen ketju jäällä, Lind ja Rintanen laidoilla, aika vähän on tälle ketjulle niin kuin ketjuna tullut peliaikaa näiden rangaistusten takia. Mats Lindgren ruotsalaisaloittajana siitä nopeasti pääsee jälleen Rintajursinovin koulun oikein todellinen kasvatti. Korvaus tulee korkoineen, kun pääsee olympiaturnaukseen ja varsinkin vielä jos tulisi menestystä, niin sitä suulle Rintanen vastaan Alberiin. Ja näin juuri laitureiden pitää kyllä pystyä puolustajia voimakkaasti taklaamaan. Jälleen Andersson, Lindgren, Jelberg, hän on tämän ketjun kolmas lenkki. Ja jälleen kiekko tulee sieltä ruotsalaispelaajille ja vaaralliseen paikkaan tuleekin. Myllys torjuu eteensä, mutta Anderssonia, mutta Laukkaselle kiekko. Pavel Bure Venäjän joukkuessa. Puisteluvoimaa riittää ja viimeistelytaitoa riittää. Sundin vie kyllä aika taitavasti nämä aloitukset. Eli Lindström, Laukkanen, Timonen perään saa kimppuunsa Sundströmin. Koivu varmistaa siinä Selänne Dinille, mutta tämä ei pääse keskeltä karkuun. Sitten tulee Matias Joukkue. Pelin panokset ovat tietysti hurjat. Odotukset ovat joka puolella. Ennen kaikkea kyllä Ruotsin joukkueessa ne ovat hurjat, koska kyllä niin paljon Ruotsissa on. Ja sieltä maalin eteen ja siinä on paikka. Ville Peltonen pääsee sutimaan. Ja Salon on pakko katkaista, kun Ruotsi ei pääse omaltaan pelaajia. On Jörgen Jönssonin jälkeen pistepörssin kakkosena, kun Ruotsissakin lähdettiin tauolle. Ja lähestyy 100 pelatun maaottelun rajaa. Nylander oli ruotsalaisaloitteena. Ylönen. Peltonen Dalénin kimppuun, joka pitää kyllä pitää tarkasti, varsinkin silloin kun mies pääsee olleen kaikki hereillä. Dalén menee kiekon perään. Siinä tilattiin puolin ja toisin pitkää vaihtoa. Laukkanen ja voimakkaasti Dalén, mutta nyt Laukkanen sitoo hänet. Sitten siihen tulee Tuomas Sandström. Timonen myöskin kotimaassa on muun muassa Djurgårdenissa useita kausia ja loukkaantumisen turhan aikana ovat kyllä hidastaneet hänen kehittymistään. Sitten Leisinen maa. Kuitenkin paikkaa, Niinimaa menee omalle paikalle. Ruotsilla on vaihto kesken. Väri on tullut jo kentälle. Siitä pääsee sitten Helminen. Helmisen hyvät harhautukset Värille tulee väärälle puolelle, mutta Väri jatkaa sinne maalin eteen. On vähän liian kova syöttö Rintaselle ja Niinimaa painaa kiekon takaisin. Lind ottaa Ölundin kanssa siinä kaksin kamppailua. Ölund selvittää tilanteen. Selänteelle, Selänne laukoo. Sen pystyy viime hetkessä peittämään Daniel Alfredsson. Sitten on Mats Lindgren tullut jo kentälle. Markus Ragnarsson siinä pelasi. Andrea menemään niin kuin sen pitää mennäkin. Koivu. Ja maltillisesti katsoo, kun Sundin tulee hänen kimppuunsa. Sundström pelaa kiekon Lindströmille. Takaisin Sundström. Väri. Maalit todella. Kummallakaan ei ole oikein selkeitä maalintekopaikkoja ollut. Sitten Sundin jättää. Ja sieltä nousee välittömästi Sundström. Vaarallisesti hän pääsee syöttämään. Nyt Ruotsi pääsee hivenen pyörittämään. Lindström. Sundin maalin takana. Nyt ei oikein ole selvillä, kuka ottaa kenet. Ja siinä on Ruotsin paikka. Sitten tulee Alvelinin veto. Onneksi osuu suomalaispelaajaa. Tikkanen pääsee väliin. Ja sitten Nieminen. Ja Salo tulee vastaan ja torjuu. Siinä hieno Kurrin syöttö Peltoselle. Sitten paha paikka. Forsberg.
Teppo Numminen. Forsberg kiertää, jättää Alfredsonille. Alfredson vetää kohti takakulmaa, mutta vetää ohi. Alvelin pääsee viivalla väliin. Siinä tämä vaarallinen kaksikko pääsi nyt ensimmäistä kertaa tässä ottelussa. Ja heti oli vaaran paikka. Ja nyt tämä ketju pyörittää. Forsberg Ragnarsson viivalla saa pelattua kiekon. Forsberg on maalin takana. Niinimaa pystyy häneltä kiekon nappaamaan pois. Ja Maltilla pitäisi saada kiekko pois omalta alueelta. Vieläkään se ei onnistu. Ja Ruotsilla pienoinen paine. Numminen, Niinimaa. Jälleen sinne ränniin, jossa on vastassa Matias Ölund. Sitten karkaa Ylönen. Rangaistus on tulossa, mutta Ylönen polkee. Polkee vimmatusti, jättää sinne. Ja nyt on paikka! Ja siinä oli loistava paikka. Siinä vedettiin vielä Suomen maalintekijä. Eli Mika Nieminen, maalintekoyrittäjä nurin. Saapa nähdä nyt sitten. Fraserin käsi on ilman muuta ollut pystyssä. Huitomisesta tulee ainakin rangaistus. Ja siinä oli kyllä selkeä maalintekopaikka myöskin Suomelle. Katsotaanpa mikä on kanadalaistuomarin tuomio. Saku Koivu, Suomen joukkueen kapteeni, käy siellä kysymässä. Tässä näkyy vielä tätä taistelua. Siinä vedetään Ylöseltä jalat alta. Ylönen tuo kiekon voimalla ylös ja jättää taitavasti siihen. Sitten on Niemisen paikka. Nieminen ja hänet kaataa Mikke Renberg aivan siinä maalin edessä. Ja näin Nieminen ei pääse edes laukomaan. Ja Ruotsin neljä on aggressiivinen. Siinä kärkikarva eli Andersson liikkuu noin lähellä ja katkaisee helpouksensa. Myllys napsii nämä kuitenkin paremmin. Koivu odottaa sitten, että pelaajat ryhmittyvät oikeille paikoille. Rangaistusta reilu minuutti vielä jäljellä. Ja pyöritys lähtee selänne. Koivu, Niinimaa, aika paha syöttö oli. Koivu vedetään nurin ja nurin. 12.08 pelattu ottelun toista erää. Tilanne on 0-0. Ja edelleenkin Suomella suht hyvä ote peliin. Toinen ylivoimaviisikkomme Peltonen, Helminen, Kapanen ja nyt vain jälleen Maltilla. Ruotsi pelaa erittäin aggressiivista puolustusneljötä. Kalle Johansson, Helminen. Helminen sitoo Johanssonin kurri. Jälleen kiekko liikkuu hyvin Peltoselle. Peltonen jättää Helmiselle ja rangaistusta on vielä yli puoli minuuttia jäljellä. Sieltä lähtee lumpeen veto. Hyvin on Peltonen häiritsemässä. Ja sitten Kalle Johansson vääntää yhdessä Kapasen kanssa. Löytääkö Suomi sieltä kiekon? Kyllä löytää. Jälleen lumpeelle. Lomme maalin eteen ja Tommi Salo näkee kuin ihmeen kaupalla kiekon ja nappaa sen hanskaansa. Jälleen sikolta. 24 sekuntia rangaistusta vielä Renbergillä jäljellä. Lehtinen Koivuselänne. Numminen. Niinimaa, siinä on suomalaiskenttä. Aloituksessa olemme olleet selvästi huonompia ja ne ovat näissä varsinkin hyökkäyspään aloituksessa kaataneet koko homman. Sitten kaatuu Koivu. Ruotsi täysilukuinen ja taas se hoiti kyllä aika maltilla tämän oman alivoimalle. Nyt pitäisi löytyä toiseen aaltoon. Pelaaja sieltä maalin edestä juuri leikkaa pois. Lehtinen, Salo antaa kuitenkin suoraan Ylöselle. Ylönen ja taistelee. Hänen ansiostaan saatiin edellinen paikka. Sitten Ruotsin kaksi kahta vastaan tilanne Sundström. Ja Vuoren varmasti siinä Timon. Ja nyt on sitten vuorostaan Suomen ylivoimaan. Pikkanen vinkkaa siinä silmää. Ja Kurri on suomalaisaloittajana. Nylanderin ketju on Ruotsilta jäällä. Dalena toisessa laidassa. Ja onko siellä sitten sotkettu ketju Kalle Johanssonille heti kiekko. Eli nämä aloitukset Ruotsi on vienyt kyllä aika suvereenisti. Ja nyt sitten Dalen Nylander kaksikko pyörittää. Nylander menee sinne maalin taakse. Ja niinpä siihen jää sitten jälleen odottamaan. Nylander uudelleen tulee tänne kulmaan. Dalen Renberg maalin kulmalla. Vaarallisesti Ruotsi nyt pelaa. Suomen neljä kyllä liikkuu hyvin. Pääseekö Lumme katkaisemaan? Nyt mennään rohkeasti. Berg taklaa. Ja siinä on kaksi ruotsalaispelaajaa hetken aikaa vapana. Sitten Kurri tulee viivalle. Ei onnistu katkaisemaan. Ja siellä vedetään sitten suomalaispelaista Tikkanen maalivahdissa nurin. Ja Ruotsi pyörittää vaarallisesti. Renberg jälleen. Anteeksi, Nylander. Renberg on maalin kulmalla yhdessä puolustaja Matias Ölundin kanssa. Siinä on paikka, mutta Suomi laukoo se sillä tavalla, että aikaa kuluu. Nyt on Forsberg, Sundström, Sundin. Ylönen ottaa hänet myöskin. Nyt tulee Sundinille viivalle. Ja Sundin pelaa siihen vapaaksi keskelle. Vielä lähtee Ruotsin ylivoima pyörimään Sundin. Alfredsson on maalilla ja Forsberg mielellään pyörittää. Nyt hän jää sinne kulmaan. Nyt siellä on sitten Niklas Sundströmillä kiekko. Ja aika passiivisesti Ruotsi tällä hetkellä pelaa. Muutama sekunti vielä. Milloin se lopullinen isku tulee? Tuleeko se nyt, kun Forsberg pyörittää siinä vielä ylöstä? Pyrkii pelaamaan viivalla. Nyt tulee Lindströmille paikka. Nyt tulee Forsbergille paikka. Ja Forsberg laukoo sinne sumaan. Ja suomalaiset kestävät. Ja siitä päästään myöskin katkomaan. Ai jai, kun törmätään siinä toisiinsa vielä. Mutta Lumme pääsee väliin. 2-1 Suomelle. Laukkanen maalille. Toiseen aaltoon Ylönen. Miksei mennyt ja laukonut. Ja sieltä tulee veto. Kiekko pomppii. Kapasen laukaus tulee. Alokin seikkailee. Siellä Kapanen vedetään nurin. Ja Suomi taistelee. Koko joukkue on taistellut upeasti. Kaksi erää kohta pelattu. Tilanne on 0-0.
mutta se upeakaan taistelu ei auta, mikäli Ruotsi sitten kyllä hyökkäysalueella. Lehtinen, sitten Nummisen vuorenvarma katko jälleen keskustaa Selänteelle, Koivu leikkaa sinne maalille, Selänne vetää, kiekko osuu Alve Liinin jalkoihin, Alve Liin vastaan Koivu, Koivu huikahtaa sieltä esiin. Liinimaa ei ole Daleen ja taas hän pääsee kiertämään. Nyt pitäisi vauhti saada pois Daleenilta. Hyvin Liinimaa sen hoitaa. Tikkanen. Nieminen mukana hyökkäyksessä. Tikkanen vetää ja vetää tulisesti. Ja Salo joutuu pistetty poikki Ölund. Ja vääntää voimakkaasti Tikkanen. Erittäin hyvin sitoo siinä Ragnarssonin. Näin Laukkanen pääsee kiekkoon. Ölund toisella puolella. Kohta kaksi viimeistä minuuttia toisestakin erästä käynnistyy. Ja tästä tulee katkera. Tästä tulee todella kova taistelu ottelun kolmannessa erässä. Ja Ruotsin tilanne. 2-1 tilanne. Siinä Daleen. Myllys torjuu! Toisen kerran torjuu! Loistopaikka Ruotsilla mennä johtoon. Kaksi Myllyksen paraatipelastusta pitävät Suomen pelissä mukana. Siinä oli Mikke Nylanderilla paikka tehdä Ruotsille 1-0. Nylander uudelleen. Ja jälleen pystyy. Ja nyt molempien peli on vähän auennut. Nylander tuo kiekon yli. Kovin paljon ollut paikkoja. Mutta ne mitä on ollut, Myllys on hoitanut hyvin. Tän esiin Lindström. Ai, kyllä on lähellä. Siinä oli Myllys jälleen hyvin tilanteessa mukana. Ja Alfredsson, joka tekee näitä likaisia maaleja, maalilla joutuu. Siinä Lind pelasi oivallisesti ja pakotti Salon katkaisemaan pelin. Ja juuri ratkaisevassa vaiheessa kiekko sitten Veikko Niemiseltä karkasi. Rangaistuksia kummallakin joukkueella toisessa erässä. 1-2 minuutin rangaistus. Niinimaa, eli Suomen ykkösnyrkki jälleen kentällä Sundin vastassa Koivua. Aloitukset Sundin on vienyt kyllä käytännössä aika lailla tarkasti ja niin vie nytkin. Lidström, Nuström, sinne Lehtisen. Jere menee perään, saa sen verran häirittyä siinä, että kiekko tulee Koivulle. Koivu pyöräyttää itsensä. Ai, kyllä aika selviä kaatoja menee kyllä läpi nyt. Ja Koivu tulee siihen maalin eteen ja mailoja on kainalossa. Yllättävän paljon annetaan koukkia. Siinä asioihin, pikkuasioihin puututaan. Kaikkein erikoisempia ovat olleet tietysti nämä pienet käytösrangaistukset. Maan aikaa Niinimaan kanssa rangaistuksen. Koivua vastaan sitten Selänne. Terävä laukaus Alfredssonin jalo. Tätä puolustajan kuti menee selvästi ohi maalin. Ja vielä ehtii Matias Nuström kiekon peräänsä. Jere Lehtisen peräänsä jättää siinä Sundinille. Sundin saa Koivun kimppuunsa, sitten Lindström ja vielä sekunteja on jäljellä. Sieltä tulee Nuuströmin laukaus puolesta kentästä lähes tulkoon. Lehtinen puolustuksen apuna, nyt pitäisi pelata maltilla Niinimaa. Nuuström saa pelattua kiekko vielä takaisin ruotsalaisille. Kaksi erää Aquaving hallissa on pelattu ja tästä tulee kyllä todellinen kolmas erä. Tilanne on nimittäin 0-0. Ainoat tilastomerkinnät ottelun toisessa erässä, kummallakin 1-2 minuutin rangaistus. Maalipaikkoja on ollut, mutta tili ei ole vieläkään auennut. No ei ole vielä auennut, paikkoja ollut ja sille näyttää ihan hyvältä, että olisi tämmöisessä tiukassa pelissä tullut paikkoja ja uskotaan siihen, että nyt kolmas erä saadaan. Että voi olla, että yksi maali riittää tähän voittoon ja täytyy pelata tarkkaa puolustuspeliä. Tämän olympiaunelman tärkein erätauko on nyt edessä. Mitä uskot, että on pukuhuone henki? No henki on varmaan ihan hyvä ja mä uskon, että me täytyy painottaa, että me ei pelattu viimeistä 5 minuuttia niin kurialaisesti ja Ruotsi pääsi vähän peliin mukaan. Et meillä on ollut selvä hallinta päällä tässä, mutta Ruotsi pääsi lopussa mukaan. Meidän täytyy nyt aloittaa tarkasti ja pelata Ruotsilta tila pois. Onnea siihen. Kiitoksia. Lähtee liikkeelle sillä, että Saku Koivu on aloittamassa suomalaisista ja Ruotsi edelleenkin pelaa Sundinin ketjulla tätä Suomen ykkösnyrkkiä vastaan. Nuuström, joka on pelannut vahvasti Ruotsin puolustuksessa. Sanan varsinaisessa merkityksessä sitten vedetään jo ensimmäisen kerran jalat alta suomalaispelaajilta. Kova taklaus Nuuströmiltä jälleen. Jere Lehtisellä kiekko, hän jättää sen Koivulle. Koivu tulee sinne hyvin, jättää Nummiselle. Suomi on lähtenyt vimmatusti ensimmäiseen vaihtoon. Lehtinen ohjaa siinä uudelleen. Ja nyt namutellaan liikaa. Siinä oli hyvä paikka Suomella. Numminen katkaisee sinne, ajautuu sumppuun. Ja nyt Timosen pitäisi viedä kyllä mies jo sinne. Ja varmasti niitata laitaan. Forsberg pystyy pelaamaan Renbergille, tämä Alfredssonille. Ja tämä kolmikko on vaarallinen kolmikko, kun se nyt pyörittää Kurri. Ja Kurrin ketju on ollut muutaman kerran vaikeuksissa ja Myllys on pitänyt silloin syödä. Maalin eteen Kapanen pyrkii syöttämään, vahinko, että siinä ei tullut ihan sellaista kontrolloitua syöttöä. Joka tapauksessa jälleen tämä kaksikko on siellä tekemässä Suomen kannalta hyviä asioita.
Dalén, Ylönen täydentää hienosti tätä Vikkelää laiturin kaksikkoa vahvana hyvänä pelaajana. Häntä on tosi vaikea saada kuriin. Ylönen tulee sinne maalille väkisin. Kääntölaukaus ja Salon paraatitorjunta. Siinä oli Juha Ylöseltä oikein hieno näytös, mutta Tommi Salo torjuu. Ja kertakaikkisen hyvää peliä. Ja Lumme, Bärri puolustuksessa. Nylander, ruotsalaisaloittajana, Bärri. Maltillisesti hän siirtää kiekon, nyt sinne kiekko jää ja mailakin jää välillä sinne sitten ruotsalais. Lähtee hirmuinen kanuuna, mutta Timonen. Timosellakin on hyvä kuti, nyt menee vain ohi Lehtinen. Ja Ruotsi pakotetaan nyt puolustuskannalle. Nyt pyörii jälleen Salo ja siellä pyörii myöskin Koivu. Häntä koukkii Sundin, Mikael Andersson yhdistelmä. Ja Sundin on näitä kyllä kauhonut Ruotsin joukkueelle tosiaan aika vimmatulla prosentilla. Sitten jälleen aloitus onnistuu ja Salon on pakko katkaista jälleen. Siinä ei Niinimä ole uskaltanut 23 pelattu ottelun kolmatta erää. Tilanne on 0-0 ja pelataan paikasta välieräotteluun, jossa vastustajaksi tulee jommalle kummalle joukkueelle Venäjä. Selänne, Koivu, Lehtinen ja kiekko nyt hukkuu sinne jälleen, kunnes kiepauttaa itsensä vapaaksi, pelaa kiekon ja ai kun oli hyvä ajatus. Niinimaa saa vielä sieltä kiekon, vaikka kompuroi. Siinä oli nopea hyvä ajatus pelata maalin eteen Selänteeltä. Nuuström taklaa Koivua ja Saku kyllä näitä iskuja, puhtaita iskuja kestää paljon. Ja Selänne tekee! Nyt on pakko virittää! 44-12 Selänne tekee 1-0 Suomelle. Näin tämä Suomen ykkösvitja virittää sieltä sellaisen ilotulituksen, että ruotsalaisjoukkue ei mahda mitään. Teemu Selänne, Saku Koivu kaksikko on siellä paikalla. Siitä se lähtee. Hyvä katko. Selänne ottaa kiekon. Koivu odottaa valtilla, mutta Teemu katsoo mitä Salo tekee ja ohjaa sinne maaliin. Loistava suoritus Selänteeltä. Selänne tekee turnauksessa toisen maalinsa, 7 tehopistettä Teemulla. Suomi johtaa 1-0 ja nyt 44-12 ottelua pelattu. Vielä kerran. Kerta kaikkisen hieno katko Teppo Nummiselta, joka saa siitä syöttöpisteen. Ja nyt sitten pelin panokset sen kuin kovenevat. Kurrin kenttä on jäällä pelaamassa Forsbergin ketjua vastaan. Albelin tuo kiekon ylös. Paitsio. Ja nyt aletaan pelaamaan sitten todellista pudotuspeliä. Ruotsin on pakko nyt avata omaa peliään. Pakko lähteä hakemaan tasoitusta. Nyt se on pelannut enemmänkin tätä kuuluisaa 0-0. Vielä kerran tämä tilanne. Kyllä tässä on maailmanluokan maalintekijästä kysymys. Siinä ei tarvitse muuta kuin maalivahdin avata patiat, niin sieltä uitetaan kiekko sisään. Ja Teemun velipoikahan on myöskin seuraamassa turnausta. Ja nyt sitten Albelin. Ja nyt peukut pystyy myöskin, että Frey pysyy kuitenkin siinä laitaan. Alfredson ja taistelee siellä. Kurriketju on nyt Suomelta jäällä. Ja Alfredson taistelee. Nieminen taistelee ja lyö kiekon pois omalta alueelta. Nyt pitäisi pelata sitä Ruotsin peliä Suomelta. Ai ai ai, kun tulee vaarallisesti maalin eteen. Kiekko sivurautoihin. Kurri on vieläkin kentällä. Timonen vetää siinä omaa pelaajaa. Nyt tarvitaan taistelua. Sitten tulee keskelle kiekko. Ja siinä on täydessä vauhdissa jälleen Suomen joukkue. Peltonen harhauttelee. Kapanen tulee takaa. Ja Kapanen kiertää väkisin sinne maalin aukolle. Kiertää vanhanaikaisella ja siinä on Ylönen maalilla. Ja Niinimaa ei yhtään auta nyt mikään. Sieltä on jälleen Albelin katkaisemassa. Myllys torjuu eteensä. Puolustus on valmiina. Rangarsson kiekkoon. Ja jälleen tulee paikka Ruotsille. Ja nyt Suomi yhtäkkiä on sitten hätää kärsimässä. Ylönen ei saa kiekkoa pois. Rangarsson kuljettaa sitä vähän kädelläänkin yhdellä suomalaispelaajalla edes mailaa. Joten kiekko pitäisi saada jollain ihmeen ilveellä pois sieltä omalta alueelta. Ja nyt kaivakaa pojat, kaivakaa. Sundin, saako Numminen Sundinin kumoon, saa kumoon. Ei tule onneksi rangaistusta. Selberg ottaa siellä suomalaispelaajaa jälleen. Ja mailat ja luistimet ovat sekaisin. Ja armotonta taistelua, eikä mene millään kiekko. Lindgren laukoo, Myllys ei näe yhtään missä kiekko on. Rangarsson, Ruotsilla on hirmuinen puristus tällä hetkellä päällä. Selberg, Rangarsson, veljet katkaiskaa nyt jollain ihmeen konstilla. Sundin kiertää maalille ja siinä on paikka, mutta Suomi selviää siitä. Koota 7 on siellä rännissä. Forsberg pistää nyt tätä kokenutta kalustoa sinne ja saman tien tietysti tarjoaa Suomellekin mahdollisuus. Anderille, häntä koukkii ja vetää ohi maalin. Ja näitä mahdollisuuksia Suomelle saattaa tulla tässä ottelussa vielä. Tämä Forsbergin ketju pidettyä väkisin vaikka kurissa. Jälleen Albelin.
Lehtinen maatuu, Forsberg kiertää Niinimaan, kiertää maalin ja on syöttämässä siihen maalin eteen. Ja nyt suomalaisisku takaisin, siitä on Niemisen paikka, mutta Matias Öhlund ennättää tilanteeseen, Öhlund kaatuu sinne. Sitten Ragnarsson tulee paikkaamaan ja peliin on tullut kyllä selastamatta sitä tasoitusmaalia. Numminen taistelee, niin taistelee myöskin Tiisin alueelle, siellä on Nieminen. Saman tien Peltonen tulee jo toiselta puolelta vastaan. Kyllä ruotsalaisillakin nyt vähän mailla vapisee käsissä. Sen verran huonoja syöttöjä. Ylönen. Ja Suomi pakottaa nyt Ruotsia omalla alueella jälleen vähän hätäisiin ratkaisuihin, kunnes sitten Ragnarsson avaa hyvin keskelle. Sundin mukana hyökkäyksessä, eikä saada poikki. Kapanen ei saa poikkitilannetta. Sundin poikki tai maalin eteen. Myllys puuttuu peliin. Sitten toisella puolella jälleen ruotsalaispelaista Niklas Sundström, Sundin lumemaalin takana. Sundström tulee sinne ja pelaa Nuströmille maalin eteen, mutta tämä on noussut liian syvälle. Ja Suomi tulee Daleen, mutta Berg sitoo hänet. Tuomas Sundström tulee kiekkoon ja jotenkin sohimista nyt on Suomenkin peli. Ja Ruotsi tulee vimmatusti päälle. Vähän menee ohi laukaus ja jälleen Nuström maalin taakse. Maalin edessä on paha paikka ja rangaistus on tulossa Suomen joukkueelle kaiken lisäksi vielä. Nyt sitten Fraserin käsi on pystyssä ja ruotsalaiset yrittävät ja nyt se rangaistus tulee kampituksesta. 10.06 käys päässä tullut liian vähän ja nyt on sitten se paikka, mistä se aloitusvoitto pitäisi Helmisen ottaa. Aravirralta aivan oikein laittaa Helminen aloittamaan tässä ratkaisevassa vaiheessa Niklas Sundström aloituksessa vastassa. Ja nyt on pantava kyllä kaikki peliin, mitä ikinä löytyy ja vähän enemmän. Tämä on todella rajusti korkealla mailalla ja siitä lähtee ruotsalaispelaajassa 51 minuuttia rangaistusaitioon. Sen verran tosiaan puristusta on Ruotsin joukkueellakin, että virheitä tulee sielläkin. Ja Janne Laukkanen sisukkaasti sieltä ylös, siinä näette vielä kuinka todella rumasti Ulf Dahlén koukkaa Laukkasen nurin ja nyt Ruotsille sitten 2 minuuttia. 1.06 suomalaisrangon Uuströmiltä pois ja Tikkanen kiertelee ja kaartelee. Nyt on aika... Renberg kääntää sinne maalille, jossa on Mikke Nylander ohjaamassa. Ja kahden pelaajan välistä Nylander tulee. Suomalaisista 3 pelaajaa nyt kimpussa. Timonen ei saa kiekkoa pois, vaikka olisi pitänyt voimakkaammin ahdistaa Nylanderia. Nyt sitten Koivu pienestä kulmasta vetää Renberg. Selänne on tullut jo kentälle myöskin ja siitä nyt Teemu karkuun, ei onnistu Nylander ja nyt on Matias Nuströmin paikka. Nuström vetää, Timonen torjuu. Hyvä Kimmo, vaikka tuli jalkaan hirveä paukku, niin Timonen pelastaa Suomen ja sitten Selänne läpi. Mutta Nuström heittäytymällä ottaa hänet kiinni. Suomi täysilukuinen, 40 sekuntia ruotsalaisrangaistusta vielä jäljellä. Niinimaa ja tulitusta ja siinä on paikka. Tuleeko siitä Suomen maali? Saku vetää! Loistava Salon torjunta, uusi paikka tulee vielä. Ja kyllä on hirveätä peliä, on mahtavaa peliä. Lehtinen maalille ja siellä on Salon hanska jossain takana. Ja näin saattaa olla, että selostajaltakin pikkaisen lipsahtelee aina vähän korkeammalle oktaaville. Antakaa anteeksi. Suomi johtaa 1-0. 12.32 on pelattu. Siinä näette, kuinka loistavasti Lehtinen on ohjaamassa maalilla. Mutta kyllä Tommi Salo on ollut Ruotsin pelastaja tässä ottelussa vielä. Toivottavasti sitä pelastusta ei loppuun saakka kestä. Ilmeet ovat paljon puhuvat, kun Suomi peluuttaa ykkösnyrkkiä. Jäällä Niinimaa saa pidettyä kiekon hyökkäysalueella. Ja maltillisesti pitää kiekon hallussaan myöskin. Sitten keskelle sinne. Siitä lähtee Sakulle paikka. Saku loistava syötä! Ai! 2-0 Suomelle! Selänne tekee! 52-43! 52-43! Suomi johtaa 2-0! Ja jälleen tämä ketju tekee pahojaan Teemu Selänne ja kyllä on loistava ylivoimamaali. Niinimaa pelastaa, katsokaa tätä. Lehtinen, Koivu, voiko sen hienommin enää tehdä? Mats Sundin, vanha Suomen tappaja, katsoo aitiopaikalta, kun Selänne tekee toisen maalinsa. 2 syöttäjää siihen, pitäisi pistää 3 syöttäjää. Lehtinen ilman muuta syöttäjäksi ja Koivu, siihen pitäisi Niinimaallekin antaa syöttöpiste, jos saisi 3 syöttöpinnaa jakaa. 12.43 pelattu ottelun 3. erää, Suomi johtaa 2-0. Mitä tässä ottelussa vielä tapahtuu? Se oli Suomelle ylivoimamaali, Ulf Dahlénin rangaistus koitui tässä vaiheessa Ruotsin kohtaloksi. Teemu Selänne, tämä loistava maalintekijä, on tehnyt tässä ottelussa 2 maalia, molemmat Suomen maalit. Ja nyt sitten löytyykö Leijonista sitä virettä, millä Ruotsi pidetään kurissa. Heti on Ruotsin paikka.
etukulmassa Myllys pitää Sundin. Nyt ei saisi sitä maalia tulla, ei millään. Vaikka mitä pitää tehdä, vaikka tuoda kiekko taskussa tänne selostamoon, jos ei muu auta. Nyt pelataan sellaisilla panoksilla ja toisinpa. Kurrin ketju jäällä. Ja aloittamaan Mats Lindgren. Eli Ruotsi on sotkenut tähän kolmanteen erään näitä ketjuja. Ragnarsson puolustuksessa. Ja toisena pakkina on Matias Ölund. Saapa nähdä mikä on Mats Lindgrenin aloitusvoitto. Se on voitto. Matias Ölund. Siihen väliin hyvä. Tikkanen aavistaa sen ja menee itse. Ragnarsson. Siitä pelaa Tiki. Ja Nieminen vetää. Ja siinä Tommi Salo torjuu. Nyt pitäisi nopeasti vain saada katkaistua kyllä. Peluutaan Ruotsinkin peli, mutta se saattaa tietysti auttaa. Ragnarsson tulee siihen tilanteeseen. Törmää Kurriin. Ja kiekko Renbergillä. Renberg huitaa sen vain sinne maalin edustalle. Kjellberg pääsee kiekkoon. Kurri ja Jarikin vääntää kuin viimeistä päivää siellä kentässä. Se kertoo jotain. Ja Mikke Nylander ruotsalaisaloittajaksi, Renberg ja Sundström laidoilla. Tämä on vaarallinen kenttä, jälleen aloitusvoitto ja tulitus, jonka Myllys selvittää. Kiekko pomppaa sinne jotenkin verkkoon, Nyström, häntä yrittää selänä väkisin sitoa ja sitten Lehtiselle kiekko pystyy. Ja nyt kun saataisiin vielä yksi rangaistus hommattua Ruotsille, Lindström joutuu pehmeästi sitomaan koivua. Ja niinpä sieltä kiekko jostain löytyy, Lehtinen, ja aikaa pyritään pelaamaan. Jälleen selänne vastaa Lindström ja selänne tulee, anteeksi, koivu. Lindström joutuu häntä sitomaan aika paljon. Sitten sieltä löytyy laidasta Rintanen, joka on tullut myöskin kentälle. Suomi vaihtaa koko ajan. 15 minuuttia on kohta täynnä. Suomi kontrolloi tätä tilannetta hyvin. Puolustuksen on tullut pari, Berg ja Lund. Myllys pelastaa alakulmasta. Rintanen rauhallisesti kiekkoon. Ja kiekko saadaan kokeilla aivan oikein kädellä niin kuin pois. Mutta saako Rintanen häntä kiinni? Jälleen Forsberg pyörittää. Sundin blokkaa miehen pois. Lomme. Sitten Helminen. Ja taistelu on maalin takana kovaa. Ja lindottaa kiekon ja ottaa. Tällä tavalla saadaan aikaa kulumaan. Ylönen on kentällä. Peltonen on kentällä. Nyström taistelee siellä Peltosen kanssa. Sitten Ylönen. Ja tehkää ruuhkaa. Rakentakaa sinne vaikka kokonainen tori, jos haluatte, kunhan pidetään kiekko Ruotsin alueella. Dahlén tulee keskelle. Tulee jälleen vaarallisesti. Pystyykö Timonen hänet nyt blokkaamaan irti? Ei tarvitse, kun Suomen maalilla siihen välieräpaikkaan. Tarjoilee Kurten, Salo vastaa selänne. Rangaistusta ei missään nimessä saa ottaa, ettei Ruotsi pääse pelaamaan 6-4 vastaan. Nylander. Siihen on ryhmittynyt 4 pelaajaa. Nylander vie kiekon ylös. Poikittais syöttö. Siihen ajaa väkisin Sundström. Lehtinen väkisin blokkaa hänet tilanteesta irti. Nylander maalin takana. Ja vielä on paikka. Nyt tulee vanhanaikaisen paikka. Siihen tulee Ragnarsson myöskin. Selänne törmää häneen. Ja saa kuin saakin kiekon. Tai Timoseen. Sitten Helminen. Ja Helminenkin taklaa silloin tällöin. Nyt on sitten syytä taklata vähän enemmänkin. Forsberg, Lindström. Nyt on sitten yksi pelin kulmapiste. Myllys torjuu jälleen. Ja sitten Laukkanen. Ja kiekko pois vaikka väkisin. Ja kyllä nyt tulee. Ja mitä siinä pitäisi tehdä? Myllys yrittää omaa ratkaisua. Kiekko keskialueelle. Lindström. Ja näin. Sekunnit kuluvat. Laskekaa kotonakin sekunteja. Miten tässä käy? Ottaako Suomi tässä ehkä jääkiekko historiansa arvokkaimman voiton, jolla tietysti ei vielä pääse sen pitemmälle kuin välieriin, mutta pääsee kuitenkin. Suomi lähti alta vastaajana tähän otteluun. Ruotsi oli yksi tämän turnauksen ennakkosuosikki ja se taistelee tietysti edelleenkin vielä. Vielä on yli minuutti aikaa ja Ruotsi pelaa 6 kenttäpelaajalla. Ja kyllä siellä Sundin pyörii, kyllä siellä pyörivät kaikki ruotsalaispelaajat. Kalle Johansson viivalla, laukaus, joka suomalaispelaajat koittavat peittää. Maalikulmalla on Alfredsson, sitten paikka, mutta siellä on Ylönen taistelemassa ja Suomi taistelee aivan loistavasti. Kapanen, käykö kiekko keskialueen puolella, lyökää se nyt pois sieltä jollain ilveellä. Sundin, 50 sekuntia, Numminen, ja Suomi taistelee. Nyt on leijonaa kentällä niin paljon, että en tiedä riittääkö Ruotsin tappo tässä enää nyt millään. Alle puoli minuuttia kohta aikaa. Kalle Johansson ja lyö kiekon Suomen alueelle. Ja Numminen pääsee kiekkoon. Eikä lähelläkään keltapaitoja. Onko 3 kruunua devalvoitu? Saa nähdä. Aikaa alle puoli minuuttia. Nyt on lähellä se, että 3 kruunua putoaa tästä turnauksesta pois. Ja sitten Mikke Renberg. Hänestäkö tulee vielä lopullinen ratkaisija? Maalin eteen. Ja siinä suomalaispuolustus taistelee. Lyökää nyt pois se kiekko sieltä. Ja hyvä on antaa täältä ohjeita. Ja voi hyvää isä sentään. 12 sekuntia peliaikaa jäljellä ja niin kuin näkyy, niin kyllä Ruotsi tämän osaa. Voi tuska ja ahdistus. 1-2, 59-48. Siellä se pomppii ja loppujen lopuksi sieltä pääsee sitten kaiken sen ruuhkan keskeltä Peter Forsberg tekemään maalin. 12 sekuntia peliaikaa ja nyt tulee kyllä mieleen, Masken Karlssonit ja aloitukset suoraan maalin jälkeen. Nyt varmasti Suomen historian kirjat on luettu.
aika lisä 12 sekuntia ennen. Ja Suomellahan se on ottamatta myöskin, joten kyllä kai Aravirta sen nyt tähän ottaa. Varmasti on tiedossa, mitä Ruotsi yrittää. Aloitusta eteenpäin. Ja sitten siitä pannaan mies kärkkymään ja sitten yrittämään karkuun. Eikä siinä muuta taktiikkaa voi olla. 44-12, 1-0 Teemu Selänne, syöttäjä Teppo Numminen. 52-43 ylivoimalla, 2-0 Teemu Selänne, syöttäjät Lehtinen ja Koivu. 59-48 Peter Forsberg. Ja Suomi ottaa tähän myöskin aikalisen. Suomen jääkiekkohistorian yksi jännittävimpiä otteluita on ratkaisuvaiheessa. Kentälle pannaan nyt ne pelaajat, jotka kantavat vastuun. Tikkanen, Numminen, Kurri, Ylönen ja Niinimaa. Nämä tulevat kentälle. Ja sitten se Suomen jääkiekkohistorian niin tähän mennessä tärkein aloitus on tässä. Kent Forsberg on antanut ohjeet. Mikke Nylander, ruotsalaisaloitteen. Ruotsi pelaa kuudella kenttäpelaajalla. 12 sekuntia pitää kestää. Kotikatsomoissa meukut pystyyn. Kurri on aloittamassa. Nylander on aloittamassa. Yleisö villiintyy. 6000 katsoja lähestulkoon McLeanin hallissa seuraa tätä ottelua. Myllys on tarkkana maalillaan. Hän tietää, että vaikka puolesta kentästä voi tulla laukaus. Kurri aloittaa toiseen suuntaan. Sieltä nopeasti Forsbergille. Onko siinä kuvio? Sekunnit kuluvat. Muutamia sekuntia jäljellä. Kestäkää pojat. 5, 4, 3, 2, 1. Sekuntia aikaa, 19.59, kun Fraser meni ja katkaisi pelin. En vieläkään sano mitään, vaikka toivotte sitä. En vieläkään sano mitään, sekunti on aikaa. Mutta siitä huolimatta Suomi on lähempänä kuin koskaan tämän kovan turnauksen välieräpaikkaa. Sitten on taas tietysti ihan uudet kuviot, mutta ensin pitää hoitaa tämä. Sundin, Forsberg, Nylander. Ja mitähän siellä Forsberg vielä jakelee ohjeita. Nyt ei pitäisi kyllä enää mitään epäselvyyttä olla. Mitähän tässä nyt vielä tulee ylimääräistä sohlaamista. Ja vieläköhän siellä Kent Forsberg yrittää saada lisää aikaa kelloon. Ei tässä paljon muita vaihtoehtoja ole. Sitä nyt kysytään varmasti ylhäältä, että menikö kello sekunteja liian nopeasti. Minulta sitä nyt on turha kysyä. Mä en tunne kelloa eikä näekään paljon mitään, mutta 19.59 näyttää pelikello. Niin näyttää myöskin Kerry Fraserillekin, kanadalaispäätuomarille, joka katsoo kelloa. Ja oliko Fraserin näyttö? 1 sekunti on peliaikaa jäljellä. 2 sekuntia on peliaikaa. Sekunti siitä saatiin niistettyä pois. Ovatko nämä Suomen olympiahistorian tärkeimmät, kalleimmat sekunnit? Siihen on varmasti helppo vastata, vaikka Lillehammerkin lasketaan mukaan. Siellä hävittiin erä Kanadalle ja pudottiin. Bronssiottelu, täällähän ei ole voitettu yhtään mitään vielä, mutta ollaan lähellä. Ruotsi on 2-1 tappiolla, mutta vielä viimeinen aloitus, jossa sitten ruotsalaiset rakentavat Sundinin sinne. Siinä on nyt ainoastaan Forsbergille oikeastaan mahdollisuus rakentaa laukaisupaikka, minkä takia Fraser antaa nyt peliä viivyttää näin paljon. Kurri suomalaisaloittajana. Forsberg on ainoa, joka pystyy laukomaan ja kaikki muut pelaajat blokkaavat. Siinä ruotsalaispelaajat blokkaavat suomalaisia pois. Näin ollen Kurrin pitää pystyä hoitamaan aloitus ja sitten Myllyksen ottaa se koppi vielä. Nyt ne sekunnit lähtevät Suomen jääkiekkohistorian sekunnit olympiaturnauksessa Ruotsia vastaan. 2 sekuntia jäljellä, kun linjatuomari pudottaa kiekon jäähän. Siitä ne lähtevät ja vielä tulee laukaus. Ei riitä! Ei riitä! Suomi menee välierään Venäjää vastaan. Voittaa 2-1. Se oli Suomen leijonilta uskomaton suoritus. Ei voi muuta sanoa. 44-12 Teemu Selänne 1-0, syöttäjä Teppo Numminen ja 52-43 ylivoimalla Teemu Selänne 2-0, syöttäjät Lehtinen ja Koivu ja 59-48
Peter Forsberg tekee Ruotsille 2-1, mutta ei riitä, ei riitä. Suomi voittaa. Monen mielestä varmaan yllättäen. Suomi on pelannut tasapainoisen hienon ottelun tänään. Ja niin kuin näkyy, Ruotsin joukkue tuli pelaamaan tänne loppuotteluun. Nyt tuli lähtö kotimatkalle. Ruotsi on kaatunut, Suomi on ottanut arvokkaan voiton, keskittyminen seuraavaan peliin alkaa. Kiitoksia Leijonat, kiitos Leijonat, hieno ottelu ja tästä on hyvä jatkaa. Come here. Jarmo Myllys, onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Millaiset ne viimeiset sekunnit siellä maalissa olivat sinulle? No totta kai meillä on oma paloitus ja siihen ei tarvii monta sekuntia, kun kaveri pystyy tekemään maaleja, mutta onneksi ei nyt käynyt tälle. Kyllä jännäs meni, että piti taistella kaikki 60 minuuttia. Milloin viimeksi olet pelannut näin jännittävän ottelun? No jokainen pelihän on jännittävä, mutta tämä oli hyvä, että me pystyttiin kääntämään, että me pelattiin tänään hyvin. Ja, kyllä me tälle jälkeenpäin tietysti helppi sanoa, me hallittiin peliä huomattavasti enemmän kuin Ruotsi, että kyllä tämä voitto kuuluu meille. No yllättikö se sinua yhtään, että Suomi pystyi kerta kerralta parantamaan peliä niin paljon, että Tre Kronor kaatui nyt? No totta kai, kyllä me niin kuin kaikki koottiin sen eka pelin jälkeen toisemme ja peli on meidän parantunut koko ajan ja toivotaan, että se jatkuu vielä, että paranee ja paranee. Pronssiottelu on jo takataskussa ja perjantaina tulee vastaan Venäjä. Millä mielin siihen otteluun? No meillä on revanssi siitä, että edellinen peli Venäjä vastaan niin sanottu tuuri maali, jota otteluhan oli erittäin tasainen, mutta Venäjä pystyi tekemään sen voittomaalin muutaman minuutin loppuun. Tulee varmaan kova vääntö olemaan. Onnea matkaan vielä kerran onneksi olkoon. Näin. Varför dröjde offensiven så länge tror du? Ja, det ska inte behöva göra det. Inte mot de såna här lag i alla fall. Jag tycker vi åstadkom ingenting framåt. Varför det dröjde det vet jag inte. Det är alltid lätt att säga att man skaffar en offensiv på slutet när man ligger under. Det gör alla lag och det är bara naturligt. Men vi var inte tillräckligt bra offensivt från början idag. Det är bara så. Ankan Palmström sa under sändningen att ni anpassar er för mycket efter Finland och deras första kedja. Kanske hade för mycket respekt för den istället för att leda matchen själva. Ja, jag vet inte om det kanske kan stämma. Vi ska inte behöva rätta oss efter Finland. Vi ska spela vårt eget spel hela tiden och låta dem rätta sig efter oss. Det är alldeles riktigt och det gjorde vi inte då. Var det sagt att ni skulle ha coacha efter den kedjan eller var det något som skedde så omedvetet? Nej, det var nog tänkt så från början. Men det kanske ibland kanske man skulle gjort något annorlunda. Få fram Sudden och Sundström och Micke Andersson kanske med lite mer offensivt istället för att bara tänka defensivt hela matchen. Jag vet inte. Vad sa Kent i pauserna? Försökte han ändra på det här eller tycker du att det inte kom de direktiven? Nej, vi försökte väl inte ändra direkt på den delen. Vi försökte ändra på spelet i sig. Att vi åkte för lite skridskor och vi gjorde ingenting offensivt. Det var det hela vi försökte ändra. Men att de skulle spela mot någon annan femma, det var det aldrig tal om. Men så borde det ha blivit? Nej, jag vet inte om det borde ha blivit så. Vi ska vinna ändå. Vi ska inte behöva matcha femma mot dem här. Vi ska vinna ändå. Finland utnyttjade sina bästa spelare hänsynslöst hårt medan ni gick runt på fler folk längre in i matchen. Ja. Det är ju med facit i hand så kanske man inte skulle gjort det. Men jag vill inte klandra coachningen på något sätt. Absolut inte. De är suveräna coacher. Och om de tror det är bäst då tycker jag de ska göra så. Varför tror du inte skärpan fanns där från start idag? Har den här senaste dagarnas turbulens påverkat er eller? Nej, jag vill inte. Vi har inga undanflykter alls på det sättet. Vi spelar inte tillräckligt bra helt enkelt. Defensivt var det väl okej, men offensivt så måste man ju åstadkomma mycket, mycket mer om man ska slå de här lagen. Hur länge tar det att komma över det här? Ja. Jag kommer nog aldrig över att förlora mot Finland tror jag. Det blir svårt. Bland de tyngsta förlusterna du varit med om? Ja, det är garanterat. Absolut. Inte bland de tyngsta. Det är nog den tyngsta, tror jag. Det är det värsta jag varit med om det. Pinsamt. Fruktansvärt. Det var Kalle Johansson. En storspelare som Mats Sundin på defensivt jobb. Ja, det, när man har facit i hand så är det ju så. Man borde ha gjort det tidigare i matchen när det kom ett 1-0 mål. Kent Forsberg. Offensiven dröjde länge, Kent. Varför?
Ja, en bra fråga. Jag har inget svar heller. Jag tycker vi är aldrig inne i matchen, utan vi jobbar i tomrum och det är precis som om mentalt så var vi inte med i den här matchen. Försökte du göra någonting? Försökte du ändra någonting eller var det... Ja, vi pratade om... Kymmenet nyt tuntuivat. No kyllähän ne oli aika pitkiä, että kuitenkin se toinen maali, niin sen jälkeen vielä oli 7-8 minuuttia aikaa ja tunnetusti Ruotsi tuli aina aika vahvasti lopussa, että kyllä ne viimeiset minuutit ja sekunnit oli aika raskaita. Oliko sinulle yllätys, että Suomi lopulta pystyi parantamaan peliä niin huikeasti, että Suomen leijonat voittivat Ruotsin? No kyllä tietysti se ehkä pikkasen oli yllätys, mutta jo Venäjä vastaan me pelattiin vahva ottelu, vaikkakin siinä tuli tappio. Ja siitä pelistä me saatiin itseluottamusta ja tiedettiin, että me pystytään paljon parempaan. Ja kyllä tämä koko kolme erää tänään niin oli vahva peliä meiltä, hyvä puolustuspeliä ja sitten saatiin kaksi maalia tehty vielä kolmannessa erässä. Nyt alkavat sitten todella todelliset pelit. Onko ykkösketju nyt siinä kunnossa, että täältä pesee? No toivottavasti. Kyllähän varmasti maalinteko paljon riippuu meidän kentästä ja meidän pitää pystyä ratkaisuihin. Mutta jos me pystytään pelaamaan tällainen matsi joukkueena, mitä me tänään tehtiin, niin kyllä me ollaan vahvoilla Venäjän vastaan perjantaina. Saku sen verran vielä, että mitä luulet, että tällä hetkellä miettivät ruotsalaiset? No toivottavasti niitä harmittaa, että monesti me ollaan oltu samassa tilanteessa ja meitäkin ollaan harmittanut ja tällä kertaa niin me otetaan ilo irti siitä. Teemu Selänne, onneksi olkoon. Onko suomalainen todellinen olympiaunelma nyt lähempänä kuin koskaan? No se on askeleen lähempänä. Tänään pelattiin tosiaan hieno ottelu ja varmasti ansaittiin voittomme. Me oltiin vähän nälkäisempi kuin Ruotsi ja kyllä sanoin, että on hieno päivä suomalaisen kiekkoiluun. Mitä mietit silloin, kun teit ensimmäisen maalin? Miten siitä lähdettiin eteenpäin? No ehkä kummatkin joukkueet Venästä, kumpi tekee se ekan maali ja onneksi me tehtiin se ja me pystyttiin pelaamaan järkevästi puolustuspeliä. Kummatkin joukkueet pelasivat kaksi erää niin tarkka peli, että ei ollut mitään tilaa kenelläkään oikeastaan siellä. Ja tekopaikkoakaan ei ollut hirveästi. Sikäli tuo kolmas erä oli hyvä, että me saatiin tuo eka maali. Ja tietysti itse on aina kiva tehdä maaleja, mutta kyllähän tämä on koko joukkueen voitto. Me pelattiin tosi hyvin niin kuin koko joukkueen ja viisikkoina ja ei annettu hirveästi tilaa vastustajalle. Tiedän Teemu, että sinä pelaat paljon otteluja, mutta oliko tämä yksi elämäsi jännittävimmistä ja huikeimmista otteluista? No oli se yksi niistä. Tällaiset ottelut on aika mielenkiintoisia, kun elät tai kuolee. Et jos häviit, niin olet ulkona turnauksessa, jos voitat, niin jatkat. Ja tänään se sopi meille. Et me pelattiin mun mielestä tosi hyvin. Ja tämä kun meidän turnauksen tavoite on ollut, niin pystytään pelaamaan koko ajan petraamaan meidän peliin. Joka pelin jälkeen pystytään pelaamaan paremmin ja paremmin. Ja tähän asti ollaan pystytty. Ja nyt tulee olemaan iso haaste pelaa Venäjää vastaan ja yrittää kaataa ne. Mutta yritetään silti nauttia tästä voitosta vielä tänään ja me ollaan huomenna. Millaisia mielikuvia sinulle jäi tuosta Venäjän pelistä? Tiedät hyvin tarkkaan, mitä te lähdette sieltä hakemaan. No ilman muuta. Kyllä me tiedetään, että edellinen Venäjän peli me annettiin vähän liikaa tilaa vastaalle. Ja tänään tosiaan ei annettu mitään tilaa. Et jos me pystytään pelaamaan samalla tasolla, niin mä uskon, että me löytyy tarpeeksi hyviä pelaajia, jotta pystyy tekemään 2-3 maalia joka ottelussa. Ja kyllähän se ei siinä mitään salaisuutta, että meidän pitää pelaa hyvin puolustuksellisesti. No, huomenna on välipäivä, miten joukkue viettää sen? No yritetään vaan lepää ja satsaa siihen Venäjä-peliin ja yrittää saada ajatukset pois tästä jääkiekosta. Ja ne, kello on tyttöystävät täällä, ne voidaan palata tyttöystäviin ja purkaa pään paineita pois. Ja me muut sitten tehdään jotain muuta. Että kyllä me keksitään jotain tekemistä. Toivotaan näin. Joo, kiitos. Totta kai mun hommani on ollut pienestä mitään. Yrittää saada jotain aikaa ja tänään oli kiva päivä. Kaverit on hyvin syöttöjä ja mä onnistuin omissa paikoissani. Mutta tärkeintä oli se, että jokainen tosiaan pelasi oman hommansa ja me puhuttiin tässä aikaisemminkin, että jokaisen pelaajan on pelattava oma tasossa ja suurimman osan vielä vähän ylittäessä. Ja jokainen tekee oman hommansa, niin hyvää syntyy. Muissa otteluissa maagit... Olette ottaneet jo todella ison roolin. No kyllähän sanotaan, että kyllähän eurooppalaiset näyttelee tosi iso rooli NHL:ssä tällä hetkellä, että tällä hetkellä pistepörssin 3 kärki on Euroopasta ja varmaan 5 on 10 joukossa. Että ei se mikään yllätys, että eurooppalaiset pärjää ja täytyy sanoa, että isompi kaukalo tekee varmasti isomman eron. Katsoa USA:n puolustajia, ne on isoja kankeita, voimakkaita, ne ei pysty liikkumaan näin isolla kentällä ja sitten taas kun mennään pienempään kaukaloon, niin sitten ne pystyy ottaa sen edun, mutta musta on hieno nähdä uusi joukko, että 4 joukossa.